Tässä on nyt puoli vuotta saanut koski olla vapaana ja täällä on taimenia. Tossa kutee isoja taimenia. Tätä voi kyllä pitää melkoisena luonnon ihmeenä, että liki kalattomasta koskesta, jossa on ollut pato, on nyt avattu vapaa koski ja täällä on tollaset taimenet kutee tuossa rantavedessä. Tässähän ollaan vähän niin kuin paraatipaikalla, että saa istua nojatuolissa terassilla ja katsoa, kun 7 metrin päässä isot taimenet kutee. Eihän tästä ole kuin vuosi aikaa, niin tässä oli vielä pato, tasainen virta, ei minkäännäköisiä lohikaloja. Ja sitten kun pato lähti ja tähän rakennettiin tämmönen hieno monimuotoinen koski, niin nyt täällä jo isot taimenet ja vähän pienemmätkin kutee kilpaa. Ja ihan kuin niinku tää olisi ollut aina tässä tää koski. Että kyllä luonto on ihmeellinen. Tästä ei ole alaspäin kuin kilsa, niin ollaan Päijänteellä ja sieltä nyt kalat löytää sitten tänne. En tiedä kuinka moni uskoo etukäteen, että alle vuosi niin meillä on tavallaan luonnon kiertokulku käynnissä. Ja mahtava homma. Tässä on katsellut kymmeniä vuosia tätä padottuna ja nyt kun täällä alkaa olemaan kalaa, niin jollain tapaa on tullut vähän enemmän vielä luonnonsuojelijaksi. Vaikka tykkää syödä kalaa, niin en mä halua näitä kaloja syödä kuitenkaan. Ja oliko sulla myös semmoinen ajatus joskus, että tuskin tämä sinun elinaikana tapahtuu? No joo, kyllä tämä näytti niin tuskaselta. Tätä puhuttiin pitkään ja mietittiin luonnon porrasta tohon ja monta, mutta onneksi tämä meni tosi nopeasti sit kun tämä lähti rattaat pyörimään ja tätä oli niinku hieno seurata tätä ja nyt niinku sen perusteella mitä tässä on katseltu, niin voidaan kyllä sanoa, että tämähän on täysin 100% onnistunut tämä projekti, että joki on täys lisääntyviä taimenia. Tuo syksyinen kalankutu ja sen tarkkailu on ihan hauska tämmönen niinku lisä. Tässä on muuten mun suosikkipaikka. Okei, tämä näin. Joo, tässä näin. Ja tuossa on sellainen monttu, missä niitä kesälläkin näkee, että siinä on vartos. Ja tuossa nyt tosiaan ylempänä, niin missä näytitkin, niin siellä niitä nytkin on aika, kato kun on iso kala. Joo, sitten. no toi on just se mitä mä sanoin, se isokokoisempi. Joo. On se aika iso, et sä huijannut mua. En. Ei ollut Lapin lisää. Ei, se oli. pikkusen pitää olla. Kalavaleissa on aina tärkeää, ettei jää kiinni. Mä yritän nyt hiipiä tonne mahdollisimman lähelle noita. Noi kalathan säikkyy varjoja eikä niinkään ääntä, että kyllä tässä voi ihan puhua, mutta matalana pitäisi olla. On kyllä mahtava luonnonnäytelmä. Tuossa on nyt 2 metrin päässä tommonen 5 kilon taimen möyryää tuossa kutupaikassa. Tässä sen työjäljen näkee nyt sitten konkreettisimmillaan. Kyllä, kutu käynnissä. Joo, mies on yhtä hymyä. Aivan mykistynyt. Nyt ollaan jo niin pitkällä, että kutu on pari viikkoa ollut käynnissä. Joo, ja sitten se on musta hienoa, että tämmöisiä ihan valtavan kokoisia kaloja käy tuossa ihan rantavedessä. Aina kun tulee kuntaa vieraita, niin kyllähän me ne tänne tuon. Niin. Ja tää on joka vuoden aikaa musta niinku hieno. Joo. Et vaikka nyt on vesi alhaallakin, niin kyllähän tää niinku virtaava vesi, niin kyllähän tää niinku pysäyttää ja antaa meidän kunnasta kyllä varsin hyvän kuvan. Mätimunat on tuolla talven tuossa koskessa kivien seassa, eli se naarashan on peittänyt kudun jälkeen ne semmoiseen kutupesään. Ja keväällä sitten ne ehkä toukokuun paikkeilla, riippuen vähän veden lämpötilasta, ne kuoriutuu. Ne on semmosia tollasia, ne on vähän aikaa sen ruskuaspussin varassa ja sitten hyvin pian ne rupeaa niinku
hyvin pieniä hyönteisiä syömään siellä. Ja se alkaa siitä. Ne viettää täällä 2-4 vuotta. Täällä koskessa kasvaa tämmöinen, niin puhutaan smoltiksi, tuommoinen 20-25 senttinen kala. Lähtevät Päijänteeseen tankkaamaan tai muuhun vesistöön, mikä nyt siinä joessa on. Ovat siellä 2 vuotta, ehkä joku voi vuoden päästäkin jo nousta. Sitten tulevat takaisin lisääntymään. Eli se tarkoittaa sitä, että se kalan kierto, kun nyt tässä, mitä tänä syksynä syntyy, tai tämän syksyn kudusta syntyy kaloja, niin ne on ehkä 5 vuoden päästä minimissään, kun ne tulee takaisin. Eli se kierto on hyvin pitkä. 26 alusta luvat myyntiin, eli kyllä kalastusta ja melontatapahtumia myös tulee olemaan jo sitten heti, kun virta on keväällä sitten käytettävissä. Sysmä-Tainiovirran sivuilta voi ryhmät ryhtyä varaamaan ja sillä tavalla, että enintään 4 kalastajaa on kerralla tuossa koskessa, mutta ryhmät voi olla 8 hengen ryhmiä, vuorottelevat sitten koskella ja niihin sisältyy myöskin opastus, eli halutaan, että tähän ensin tutustutaan tähän koskeen ja sitten tämähän on kalastettavissa rannalta hyvin pitkälle, todennäköisesti ei tarvita kahlata ollenkaan. Niin kyllähän se kertoo jotain sen kalan ominaisuuksista, että se on tuolla Päijänteessä selvinnyt ja sitten noussut tänne ja on se tahto kutea, vaikka olisikin peräisin jostain istutuksesta. Joo, tämähän on niinku evoluutio, eli kun me on aikanaan menetetty tämä alkuperäinen kanta, niin nyt me ruvetaan niinku tätä kautta tekemään uutta alkuperäiskantaa, voi sanoa. Eli tuolla Päijänteessä niin se on aika raju maailma, että tuolla kun on uistellut, niin kun ne menee smoltteina ton kokosina, niitä, kun ne tarttuu uistimeen, niin se on tosi usein hauen hampaanjälkiä. Että niitä on niinku, se on raju maailma, että kyllä se karsii ne heikoimmat pois. Että ne, ketkä tänne takaisin selviää, niin ne on varmasti niinku käynyt jo tiukan valinnan läpi. Ja tietysti täällä sitten vielä tapellaan, kuka pääsee lisääntymään, niin kyllä se niinku luonto hoitaa. Ja kyllähän tässä niinku silleen, että me 1 vuosi tavallaan saatiin etua siitä silloin, kun me käytiin istuttamassa niitä, niin kuin kastelukannulla. Niin, me saatiin sillä niin kuin 1 vuosi petrattua sitä ja tosiaan se oli hieno homma ja se toimi. Joo. Eli kun me tälle puolelle ne laitettiin silloin, niin ne on vaeltaneet, että suurin osa, niitä varmaan on tossakin, mutta voi sanoa, että tässä on niin kuin otollista kivikkoa, että tässä oli suurin tiheys sähkökalastuksessa tällä kohtaa. Kyllä ne niin löytää paikkansa ja samaten tässä yläpuolella, niin vaikka siinä on vesi matalalla, niin tässä niitä oli aika paljon kanssa. Minkälaisia tuloksia? Mitä löytyi? No, täällä oli tosi hyvin sitä 0-vuotiasta, eli noin 10 senttistä ja se osa ylikin, että nämä sähkökalastajat, kun on tottunut kalastaa paikoissa, missä kasvu on pienempi, niin vähän ensin epäili, että onko nämä 2-vuotiaita tai ylivuotisia nämä, mutta ne on semmoisia noin 10 senttisiä, tosi kauniita kaloja. Joo. Niin, eikö se ole aika hauska ajatus, että jos sä oot koko ikäs tässä ollut, niin sä oot tavallaan tunnet joen kuin omat taskusi, tiedät jokaisen kiven ja yhtäkkiä sä et tiedäkään. En tiedä, ei nyt joutuu tutustumaan vähän tarkemmin taas jo. Niin. Vielä kun vähän luonto ottaa tuosta valtaa, niin vihertää, niin siitä se on tosi hieno. Joo. Tässä on nyt sitten majoitusta tarjolla kohta. Kohta joo, toivottavasti keväällä. Ai niin, tästä tulee nyt sitten näköalapaikka. Joo. Tästä tulee ikkunan tilalle pari ovet ja sitten kun terassi tuohon, niin Joo. pääsee maisemia kattelee. Ja ennen kaikkea tietysti kalastajat haluaa nähdä kaloja, niin tästähän niitä voi loppuliivuusta nähdä. Kyllä. No, tää on 200 vuotta vanha, alkujaan tehty 3 perheen asunnoksi. Ja nyt sitten kalastajille. Nyt sitten kalastajille ja muille matkailijoille. Joo, kyllä siis kaikissa koskikalastuskohteissa nykyään melkeinpä niin kuin siihen lupaan liittyy just majoitus, että Joo. tulee vuorokaudeksi kalaan, niin eihän siellä nyt paljon nukuta, mutta pikkusen. Aivan. No kyllä tuonne ajettiin 42 000 tonnia kiveä, Joo. yli 2000 kuorma-autolastia
Ja tietysti tämä ratkaisuhan on erikoinen, koska tässä on tämä pohja kynnys ja tuo suvanto piti ja säilytettiin ja tuonne saatiin uimaranta sitten kyläläisille. Tietysti vetovastuussa urakasta, niin välillähän se rahoitus vähän hirvitti, että riittääkö rahat, mutta kiitos hyvien lahjoittajien todella sitten saatiin tehtyä se, mitä suunniteltiin ja pystytty pikkasen nyt tätä ympäristöä vielä laittamaan, niin kuin toi laavu ja grilli ja sitten tullaan pieniä istutuksia vielä tekemään ja ilmeisesti tuolla alajuoksulla hieman sitten lisätään kiviä ja ohjausta vähän suunnataan paremmin, jotta sitten sielläkin matalammallakin vedellä pystytään kutemaan. Joo, se on ilmeisen tarkkaa se taimenen toiminta, että kivien asennolla on merkitystä. Kyllä, se on ihan muutamilla kivien asetteluilla pystyy saamaan sen, mihin se sitten tulee kutemaan. Että tässähän on, tämä Yläkoski on onnistunut kokonaan, koska kutua on havaittu joka paikasta. Että täällä on kyllä mäti ja sinne ei todellakaan ole syytä mennä kävelemään nyt, että saavat siellä poikaset pikkuhiljaa kehittyä. Joo. Että kyllä se Päijänteen taimen on ollut se, mitä ensisijaisesti ajateltiin. Mutta kyllähän tämä sitten tätä meidän matkailua ja matkailun kehittämistä tukee ehdottomasti tämä hanke. Niin ne menee vähän käsikädessä, että kun sillä tietyllä luontokappaleella menee hyvin, niin se tuo sitten kaiken näköistä tullessaan. Kyllä. Ja sitten kun me ollaan tämmöinen hyvin vahvasti vapaa-ajan asukkaisiin panostava kunta, meillä on paljon mökkiläisiä huviloita täällä, niin kyllä meille on tosi tärkeä myös tämä luonto. No tämähän voisi olla semmoinen vaikka ihan semmoinen päiväreissun kohde, että jos lähtee vaikka Lahdesta tai pääkaupunkiseudulta liikkeelle, niin tässähän on toi tosi kaunis Pulkkilanharjun maisemareitti. Se on itse asiassa muutama vuosi sitten valittu Suomen kauneimmaksi maisemareitiksi. Tämä Tainiovirta itsessään on geopark-kohde. Se ei ole siis varsinainen suojelustatus, vaan se on nimenomaan tämmöinen historiallinen niin kuin vuosimiljoonien geologisia muutoksia selittävä ja kertova verkosto koko maailmanlaajuisesti. Ja tämä on, voi toimia hyvänä esimerkkinä ja mun mielestä se on hienoa, että se asennemaailma on muuttunut yhä enemmän tähän suuntaan ja nähdään joen ja kosken tämä luontomatkailullinen merkitys ja luonnon monimuotoisuuden merkitys ja taimenen lisääntyminen. Että sekin, että eihän tämä ole pelkästään tässä, mikä hyöty on, vaan se on tuossa Suomen Suur-Päijänteen alueella se hyöty, mitä taimenkanta vahvistuu ja voi hyvin sitten siellä. Sitten se sataa muihinkin kuntiin. Sitten Kyllä, koko alueelle. Joo. Siellä on patoluukkuja nostettu ja suljettu. Näillä on tehty aikoinaan arvokasta työtä ja se on ollut sitä aikaa, mutta nyt on uusi aika ja nämä siirretään varmasti tuonne vitriiniin. Näitä voi käydä tarkastelemassa, mitä on aikoinaan tarvittu. Kyllä, semmoista hyvää teollista historiaa. Sitä pitää kunnioittaa ja tässähän oli viinapolttimokin täällä Virtaalla, mutta ilmeisesti sitä me emme pyri uudelleen tänne sijoittamaan, mutta ehkä tuohon Panimo voisi tulla. Niin. Kyläläisten kanssa pystytettiin tuohon kunnon kota, jossa sitten voi käydä vähän lämmittelemässä ja vaikka makkaraa paistamassa. Ja joo, kyllä siinä avain tulee olemaan, että tavallaan se on yleisessä käytössä, mutta sopimuksesta. Siinä on nyt sitten kuumat ottiperhot. Tässä on tähän koskeen, eli silloin jos tavoitellaan tätä isompaa taimenta, niin nehän syö salakkaa enimmäkseen. Eli siinä on tietysti vähän flasabouta, mutta sitten myös hyötykäytössä supikoiraa. Okei. Se on Onko itse pyydystettyä? itse tapettuja. Joo. Se on vähän sama kuin tuon ruuan kanssa, että itse tapettu maistuu paremmalta. Joo. Niin käydäänkö me kattoo toi taimen? Täällä on siis tämä itse istutettu taimen. Keväällä kastelukannun kanssa käytiin, niin siinä on sähkökalastuksella saatu kaunis 10 sentin taimen, eli tämän kosken kasvattama ensimmäinen taimen.
Tässä virrassa näkyy kyllä toivo. Luonto tekee osuutensa, kun sille vaan antaa mahdollisuuden. Ja nyt kun me nähdään tuossa hienoa taimenen kutua, niin me tiedetään, että työ ei ole ollut turhaa.